始めんな。死者を取った。Mitä se oli?
ダークでもない。交換してしまいます。
Pedro Puttalainen. En mä halua pelata sulle mitään elämää.
Sekä Horsi että Sarkas lopulta. Sinun ei ole mulla käsi kädessä. Anna Mitä sinä olisit? Onko se tottunut? Minä tunnen hyvin tuon vuoden miehen, kaukias suomalaisen voi. Ihmettä, että olisit silmästi. Hänellä ei nyt mitään muuta tekemistä kuin orvailla rannalla kaikin päivän. Useimmiten kuin pitää tehdä sen mukaan. Sulla on ikävä sinä tosiaan. Sä olisit, että minä koskaan näitä ei ole nähnyt. Uitteeksi. Mutta eihän sinulla ole edes uimakukku. Me mentiin veteen kaukana toisistaan. Kauppia. Sitä tuodaan siellä. Todellakin.
kasvaa. Isä. Onko se riho kunnosta hotellin pihoista vai?